Tästä se lähtee se leikkikäynti. Musa. Jaas. Pitäisi lopettaa kirjoittaminen. Aika loppu. En varmasti. Jaha. Hei, älä kirjoita enää. Joo, no niin. Okei, hei, hyvä. Mä sain yhden oikein. Mä sain yhden ehkä kokonaan yhden oikein. Mä sain 1.5 pistettä. Katsotaan. Tämä on, jos Janni tätä tiedä, niin aivan oikein. Noniin. Todella kaiken. Mikä tämä eka oli? Mä laitan nyt täältä. Sä kirjoitit periksi. Periskävi kirjoittamassa jotain. Mä näin sen. Viimeinen. Sä kirjoitit sen. Vaan biisin nimen. Noniin, koska mä en ehti päästä. Mikä tää on? Tää on Lauri Tähkä. Mä laitan taas Lauri Tähkä. Mäkin laitoin Lauri Tähkä. Kautta Janne Tuuli. Se oli Anna Eriksson lintu. Sitten tulee J. Karjalainen Ankku ja Naurin Nappi. Siitä kaikille yksi kokonainen piste. Suurlähettiläät. Mulla lukee maailman, mä en ehtinyt lopulta. Eikö sä et kirjoittanut maailman laidalla suurlähettiläät? Lukeeko tossa ei suurlähettiläät maailman? Joo, kyllä. Eli jatko biisi! Eli koska mulla ja sulla on 2-2. Mä ehtin kirjoittaa maailman. Onks mä ainut, joka ehti kirjoittaa 2 biisiä kokonaan, niin sitä ei tietenkään lasketa. No kaikki ei pysty kirjoittamaan niin nopea. Mulla on esimerkiksi iso käsiala. Voi jumalauta. Niin, ei vaan riitä aika samalla mutta tavalla. Tämä oli ihan sama, Anni, vaikka Anni, vaikka Juha ei olisi laittanut tuota viimeistä, niin. Minkä hän laittoi kyllä vähän ajan jälkeen. Mä laitoin vaan tämän maailman, mutta suurlähettiläät oli jo. Joo, mutta ei silloin merkitystä, kun sä et ole saanut laittaa sitä. Niin meillä oli Anni molemmilla 2-2. Mutta Juha pääsi näytä nyt mukaan. Jari sun sen. Nyt menee. Näytä Jari sen. Näytä, mä katon sitä tarpeen. Mä katsoin sen äsken, se riittää. Anna, mä katon sitä. Ei, älä nyt. Nyt annat, jos mä olisin oikeasti voittanut kerran. Mysteeribiisi. Voi helvetti, näytä. Silloin kun valmentaja vaatii videotarkistusta, niin se myöskin sitten videotarkistus on suoritettu. Jaa, jo kynä pois kädestä. Me ollaan samoissa pisteissä. Tämä on mysteeribiisi. Joo, nyt. Mä suoritin videotarkastuksen ja nyt on videotarkastuksen. Mä suoritin ja Jaiolla on 2 pistettä myös. Mennään mysteeriaan, johon Peris pääsee mukaan. Ainoa kysymys on vaan, hyväksytkö sä Anni tänne? Mulla on J. Karjalainen Ankr. Hyväksytään. Mitä sä kirjoitit sinne viimeisen maailman? Mysteeriääni on nyt. Perala on tutkinut videot ja se on mysteeriääni. Mä olisin oikeesti ekan kerran voittanut. Jaajo oli sun kanssa samassa pisteessä. Ei, ottakaa se paperia. Anni, mikä on mukavinta? Sulla on mahdollisuus voittaa. Nyt rehellisesti. Sulla on mahdollisuus, Anni, rehellisesti voittaa tämän. Mä äsken olisin voittanut rehellisesti. Ei, kun tasapisteessä just jää sellaiset säännöt, mennään mysteeriääneen. Eikö tämä ole jo yksinkertaisesti selkeä? Viimeisimmällä maailmanlaidalla. Niin, just Anni. Se lukee viimeisellä, ei, se, kun sua meillä on kirjoittaa viimeisellä rannalla ei, sinne. Meinasin, mutta sen jälkeen korjasin ja laitoin tuon maailmanlaidalla. Se on sallittua. Just näin. Mysteeri ääni, Anni, sulla on täys mahdollisuus. Tämä on ihan... Anni, nyt vaan... Okei, nyt Anni, odotetaan se. Miten tämä meni tämä mysteeri-biisi? Eli siinä niin, kuka pitää tietää biisi ja esittäjä. Joo, näin. Tämä on kaikille sama. Tämä lähtee tästä. Joo. Antti Tuisku! Tyhjässä huoneessa! Peris voitti! Yes. Onko tyhjä? Onko tämä oikein? On. Tyhjä huone. Se oli Peris. Me kuulemme. Yllätysvoittaja Peris. Tuli takamatkalta. Kansa oli jo sillä lailla Peris. Mä oon kuka kaatu juostessaan? Te muistatte, Paavo Nurmi kaatu. Tää on ihan uskomatonta. Nousi. Mä oon Pekka Päivärintä, Paavo Nurmi. Mä oisin voittanut oikeesti. Mä oisin halunnut, että Anni olisi voittanut tämän mysteeriäinen kautta. Mutta nyt Peris vei. Miksi mysteeriäinen kautta? Mä oisin voittanut sen muuten. Ei, kun te olitte tasapissa. Saat ottaa tästä kuvan ja lait, jos se lohduttaa. Sä kirjoitit sen jälkeen vielä sinne. Eikö. Sä kirjoitit sen maailman sen jälkeen sinne. Mä en nähnyt mitään ja mä oon kuitenkin tässä vieressä. Ihan uskomatonta. Jos näin on tapahtunut, niin meillä on täällä onneksi. Miksi te ette voi antaa mun ikinä voittaa, kun mä olisin vielä oikeesti voittanut? Tyhjän huoneeseen oli muuten oikein, Juha. Kiitos. Kiitos Jari. Ei. Kiitos. Hei. Kiitos tästä. Mikään ei palaa ennalleen. Joo. Ei, tää on ihan uskomaton. Hyvältä laulaa voittajana tää biisi. Kun on tää kappale loppuun, tää jälkeen tulossa uutista. Uskoin sun valheisiin. Tunsin pohjan altani katoavaa.